Päivää. Te olette ollut uimahallissa. Mistä te sen tiedätte? Täällähän on se kloori. Joo. Haiseeko? Nöyrin palvelijanne olen, koska ette käyttänyt päivällä suihkua. Eikä sitä kohinaa kuulunut. Oliko pikkurouva 40 minuuttia suihkussa myös uimahallissa? Anteeksi, mitä? Me joudumme tulemaan nyt tästä, koska meillä jää keittiön puolen avainia sisälle. Vaimoni tietää sen nyt jo, koska hän on hereillä. Kuulin kaiken. Sip, kopka, kipka. Ja olisiko pikkurauvalta jopa flunssa päässyt tuossa kakkostasalla? Siis mitä? Pääs. No mitä säkin nyt? Herranju tähän. Onko säkin se? Muuten. Aivan nauren. Veljeni soitti nuorena klarinettia. Ei munkin serkkuset. No ei, älä nyt jäsen. Tule siis. Teillä on piano. On joo, mutta joo, niin on. Ja mitä siitä? Sitä ei kukaan soita. Se on koristeesine, se on Tuulin mummun vanha piano. Nyt minä kerron teille. Kun teillä on ikkunat auki, ristiveto, koko pianon kielistö värähtelee ja meille pattereista kuuluu maa, Anteeksi, mikä? maa. Maa! Tämähän on siis... Pitäisikö meidän nyt hankkiutua eroon pianosta? Pitäisikö meidän särkeä tää mun mummo vanha antiikkipöydä vai... Ei. No miten sitä voi ratkaista? Älymystö pitää ikkunat kiinni tai vanuttaa pianon. Me voidaan ihan hyvin laittaa vaikka patjoja pianosta. Sopiiko näin? Onhan se nyt hassu, että pianosta saa. Hassu.